kaljaa. Viskiä. Kaljaa ja viina. Et sä tohon koske, saatana. Sun takia me jouduttiin käymään kaupassa, kun sä vittu tuhosit meidän edellisen lastin. Kato saatana tarkkaan meidän noihin sä et koske. En mä koskenut mihinkään muuhunkaan. En mä ainakaan muista kyllä. Et kai muista. Jätkä veti 4 koria kaljaa ja 2 pulloa kossua niinku huikalla eilen. Nyt. Muista seinistä, vaikka se puris sua säkeen. Rypätä ihan vitusti. Mä lupaan, että mä en hakkaa tänään enää ketään. Pekkuli! No on mun kaljoja! Kato, älä sä sitä jammusta välitä, Alpo. Se on oikeesti ihan hyvä tyyppi. Paitsi että se hakkaa, se on kusipää. Ota huikka. Tosta. Mä en oo ikinä juonut kaljaa. Enkä juo. Mitä vittua? Viinajuonti on sikasiisti juttu. Kato. Mäkin aloitin 5 vuonna. Kato kuinka pitkälle se on mut vienyt. En koske kaljaa. Kato, ihmiset vihas sua vähemmän, jos sä joisit enemmän. Ota tosta. Vähän. Tykkäisiköhän jammuja kipemusta, jos mä rupaisin alkoholistiksi? Niin kuin te. Tuskin. Kato, kun sä oot tommonen väsykkä paska. Mutta aina kannattaa yrittää. Et sä ton huonommaksi ihmiseksi enää voi tulla. Pintille anna tän spullu. Sua Pekkuli. Oi sua Pekkuli, kun sä oot taas huonossa kunnossa. Että sua Pekkuli, nouses nyt ja katon nyt ittees. Oo siinä nyt. Mä käyn hakeen soppaa sulle, joo. Sormusta. Oi, katos Pekkuli, mulla on hyvää ruokaa sulle. Mamman tekemää kanakeittoa. Oi kun se on hyvää. Hyvä poika noin. Tekee hyvää lasille, joo. Yritän nyt saada vähän pysyviä. Oi hirveelle. Kato nyt ittees, Pekkuli. Ei Alpon soppaa, Alkon soppaa. Ei enää kaljaa sulle, Pekkuli. Missä vitussa on kirves? Varo, jammu. Kato morjesta, Pekkuli. Morjes. Sattuko kun jammu veti sua vähän turpaa? Kyllä se kieltämättä vähän sattuu. Mä sanon kyllä, että se jammu on nyt satana raivohullu kusipää. Mun mielestä se on oikein mukava jätkä. Paitsi silloin kun se hakkaa päähän. Entäs silloin kun se hakkaa munille? Siellä osastossa ei ollut kyllä tuntua pitkään aikaa, kiitos oluen. Hetkinen, koska sä oot siis pannun viime? Jaa, on siitä kyllä aikaa. Se ei oo tärkeää. Tää on tärkeää. Ihan miten vaan. Ainakin paneskelee satana. Niin mä soitan Aaltoon. Sä lähtis vaikka ryyppään. Vittu se jätkä osaa ryypätä. Tietä vastaan kouluista ja tietokoneista. Hei, lähtääks vähän iskeen kissa? Sä et saa jätkää jos omalta mummoa. Vittu, mä oon saanut monta kertaa äitiltä kanssa. Samaan aikaan. Tää tuli yksi vitun leipä, mennään vähän. Joo, mennään vaan.
Mitä vittua sä viet täällä? Mä sanon sulle, että painu vittuun tuolta! Taisi Alpokin sanoa sitten ensimmäistä kertaa pillua. Niin joo, otetaan silleen. Ei se oo mitään verrattuna ensimmäiseen känniin. Tässä on oikein suurta elämällä. Niin Alpo, miltä se nyt sitten tuntui? No, se oli kyllä ihan mieletöntä. Mun pippelikin se jotenkin paisui ja kasvoi ihan ihmeellisesti. Sitten se oli melkein varmaan 5 senttiä. Ihan niin kuin tääkin. Hei jätkät hei, missä mun viinapullo? Ihanaa. Ei vittu jumalauta, se on täällä mun viinapullo! Tätä Pekkuli taas tekee tällä sammuneella, hä? Pakko mu oli viedä se turvaan sinne, kun se oli sammumassa taas ja Rantala koitti tunkea nyrkkiä sen peppureikään. Ei tää saatana rappioartisti olisi sitä huomannut kuitenkaan. Säkin varmaan tykkäät poista siihen malliin. Persepanoja pyllyreikin, niin. Ei vittu, kato Pekkuli oksentaa. Mä tulen. Ei vittuu siitä. Ai. Ei taida Pekkolikista kunnon löyly. Ei ollut kauhean kiva kyllä se jammuserkku. Kyllä muuten oli. Kuka se on? No se Topi. Ehdottomasti kyllä kirein perärööri, mitä on vähän aikaan päässyt rassaan. Mä en kyllä muista ketään totta. Niin Pekkuli on kyllä ollut tässä muutaman päivän taas aika hyvissä. Näin on. Kyllä elämä on sitten ihanaa. Niin. Mulla menee vähän pakki sekaisin tuosta makeesta. Tästä ei. Vittu, meitä ei kiinnosta semmoset asiat. Niin justiin, meitä ei kiinnosta. Niin, ei kiinnosta. Sano nyt vaan, mitä sä yrität sanoa. Sun pitäisi hakeutua jokin hoitoon. Niin kuin esimerkiksi psykiatrin valota aikataulu. Siis anteeksi, teinkö mielestä mä muka kaipaa jotain hoitoa vai? Joo! Joo! Taiks? Oi jumalauta, on tulossa kiva ilta, saatana. On kyllä sitä vihreätä juomaa. Tää on kyllä hyvä. Se on mun ystävä. Pekkuli, mitä vittua sä puuhaat? Vittu sä oot jätkä sekaisin. Pekkuli. Tiedätkö mikä tää on? Tää on horoskooppi. Mä sain tän lahjaksi Albertinolta. Muistatko se on siellä Ruotsissa? Ei. No, tää on kuitenkin hyvä vehje tän. Täällä voi täällä baarissa katsella tällainen porukkaa. Kattelee ämmiä, se näyttää suoraan siitä pisteeltä, että millaiset prosentin todennäköisellä sä saat siitä. Ei. No näkyy kahtena. Tää on rikki. Missä se on rikki? Kato nyt kun... Nyt on meidän saalista. Suonet anteeksi Pekkuli hetken, mä käyn vähän horoskooppailemaan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Missä se on? Siellä. No niin, Anna Marga, oliko se taas sammuneena siellä hiekkalaatikolla? Eri. Mitä sä oot mennyt tekemään? Se oli Jammun huippusalainen viinakatko. On kaikki pulassa. Viikolla Pekkuli, mitä sä oot mennyt tekemään? Jos Jammu tänne niin kuulemaan kuolleita miehiä. Anna kaljaa. Ei mitään kaljaa enää sulle, sä oot ihan juovuksissa koko mies. Jaahas. Taitaa rillipäällä viina sittenkin maistua, vai mitä? Ei Jammu, kyllähän sä tiedät, että en mä tota viinaa juo. Se oli toi Pekkuli. Kyllä sä Alpo tiedät, että mä en kovin helposti hermostu. Mutta mitä muuta mä tässä maailmassa vihaan niin paljon kuin valettelevia nörttejä, jotka varastelee muiden viinoja? Nyt katsotaan, kestääkö nörtin naama valorauta? Vieläkö viina maistuu? Vieläkö kosket saatana mun viinalastia? Kun mä tosta vedän foliot auki, teistä joka ikinen kusimullukerran tukehtuu sekunnin murto-osissa. Tän tuo semmonen maustelaskeuma, että mikään ei elä kuukausia. Pekkuli, mitä vittu? Älä kossu. Ei kuule kossua sulle enää koskaan. Tuomiopäivän rullaa niin syvälle kitarisoi, että se pursu on enää sitä ihan perseestä pihalle. Sun pitää auttaa meitä. Mikä ne tuli? En mä tiedä. Vittu vedetään tuli pois. Hei, odota. Avaa vessan ovi. Rantala, katso tätä! Ai, Pekkuli. Eikö se on juhannus nyt? Onko suunnitelmia? Kaikki voisi lähteä vaikka lenkille. Eikä me vaan vielä känniryyppyä. Kyllä, kunnon ryyppykännit saatana. Vittu, että tuli paljon paskaa persestä. Vähän kirveli. Ei oo niin paljon pilluja baarissa mitä panna. Siis kaikki ämmät on jossain mökillä. Mökillä vois ottaa vähän ryppyviä. Siis... Mikä vittu toi on? Kuule. Saatana Rantala! No kun mun pitäis tää Pekkuli saada tonne autoon. Voi että sulla Pekkuli. Saatana mulkku. Ja sit mun pitää nää kaljat saada tonne takalukkuun. No saatana nörtti, että täällä yhtään vittuileita ei oo pian silmälasiostokselle. Toni autoon sieltä saatana. Autoon! Alpo! Ja vittu siellä maksaa! No kun Pekkuli piti käydä pissalla. Koska me ollaan perillä? Siellähän se mökki näkyykin jo. Morjes Vaanala.
Mukavaa kun tuli. Alkoi kaljaa. Viettä sua, Pekku. Saisko pojille olla jotakin? Viinaa. Viriä. Pillua. Ei taida olla niitä. Jos minä toisin mehua ja keksejä. Keksi. Ensin. Tulisiko pojat sisälle? Voidaan me naamallekin tulla. Jaa. No, kirja, anna tänne päästä. No lopeta nyt. Tää vittua sä homotelit mua aina. No mitä vittua sä läpit? Ajatellaan, mulla on jotakin. Mikkele. Lopeta nyt. Sä et tiedä poka mitään. Mitä? Ei tässä on viinaa. Mitä vittua sinäkin? Vittu sä tiedät mitään. Mä tiedän jotakin. Mä oon Irpinin kanssa ollut kuule ryppäämään. Se on joku satana mestari homma. Helvetti, kun sun pitää koko aika läppiä. Mitä sä telit mua? Mitä saatana? Ihan seksikästä. Suksi nyt vittuun, Pekkuli, tää on homma kesken. Kipe, laita se ovi lupaan! Pekkuli sitten todella kiinni. Ammu. Mä olisin taas katsellut sitä tietä, niin ei ota suotta ajatus sillä autolla ne orpokodin keittiöön. Tuu hiljaa. No vittu. Joo, okei, joo. Noni, moi nyt. No Alpo, mitäs porukat? No, iskä ei oikein muistanut yhtään mitään eilisestä ja äiti taas ei halunnut puhua siitä yhtään mitään. Kummallakin oli kyllä Peppu yhtä kipeä. Olis varmaan sunkin tehnyt vähän mieli kakkosta. Vai mitä, Jammu? Saatana jätkä. Okei, rauhoitu nyt, en mä tarkoita. Kyllä mä nyt siltä horolta olisin persettä saanut, mutta vittu kun ton Rantalan piti mennä pilaan taas kaiken. Seuraavan kerran kun mä sen Rantalan näen.